Oikein mukavaa torstaipäivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille. Maistuiskos sinulle? Tässä on tämmönen pikkusen niin kuin kerrosleivän tyylinen juustoa ja sitten vähän rasvaista possun, olikohan se nyt sisäviihilettä. Jotain semmoista. Sitten lohipyöryköitä, sitruuna, korianteri, riisiä ja kasviksia. Tää nyt ei ole pääruoka, vaan tämmönen nälän herättely eväs. Ehkä pikemminkin. On muuten hyviä. Tätä en ala sormin syömään. En. Enkä kätöisin. Hei, jos kerkeen illalla järkevään aikaan kämpille. Live saattaa tulla, mutta jos menee sitten todella myöhään yöhön, niin sit mä en enää kyllä aloittele. Mutta jos järkevään, sanotaan 10 aikaa, jos mä kerkeen kämpille, niin livet tulilla. Elikkä tervetuloa kaikille. Pienet livet, lyhyet livet, ei pitkään. Pienet.